Meillähän on tätä sähköhommaa aika paljon kuitenkin tuossa motorhomeissa. Ja sillä moni on nyt huolissaan siitä, että miten ne kaikki tehdään. Ymmärrän kyllä. Välistä minäkin olen erittäin huolissani siitä. Mä en nyt enää muista, että montako akkua aina siihen piti tulla, kun se oli niin sekoilua viimeksi, kun tätä värkättiin. Tervetuloa Vitomiehen päiväkirjat osa 66437. Kuinka olla takaveto vitolla pinteessä? Näin. Meillähän on tämä meidän pikkukoira, eli tuoretulokas Tarmo, joka alkaa olemaan jo iso poika ja pitkä turkki. Niin nyt se lähtee parturiin. Eli pitää käydä heittää Tarmo parturiin ja katsotaan minkä näköinen sitten tulee. Mutta se ei ollut se mun juttu, vaan se, että mä jatkan samalla matkaa tästä kohti Tamperetta. Ja Tampereella olisi tarkoitus käydä morjestaan Jokkea, eli meidän kisakuvaajaa. Katsotaanpa, että miltä siellä keli näyttää. Meillä oli jo talvi, mutta nyt, minkä näkyy, niin lumi on muuttunut solskeeksi. Ja näin saavuttiin tänne nättiin ja talviseen Tampereeseen ja kenet täältä löydettiinkö? Paikallinen. Miltä se tuntuu olla näin tamperelainen nykyään? En mä oikein tiedä. Ei tunnu oikein miltä. Mä olin hirvittävästi pettynyt, kun siis mähän nyt tiedän tietenkin sen, että Tamperehan on niinkö vinkseistä kuuluisa. Sitten mä että no mihin mennään syömään, niin Jokkeen niinkö ehdottanut, niin mä en voi sanoa, että käydään vinkseillä. Oli hyvät, mutta miten sä et oo oikeesti niinkö käyttänyt näitä tämmöisiä palveluja yksi kertaa asut täällä? Niin paljon kaikkea muuta tekemistä, että ei jaksa lähteä tänne ytimeen. Kyllä. Mä asun tuolla kylän laitamilla niin sanotusti. Näin on. Joo, eli tosiaan nyt olisi oltu Tampereelle ja käyvä seuraavana kurkkaahan tuo mun toinen auto, joka on ollut tuolla kuitujen teos, niin käympä katsoa, että miten siellä hommat edistyy. Nyt saavuttiin semmoiseen paikkaan, eli joku on voinut sillä ihmetellä, että minkä takia meillä on vaan toinen auto tallissa. Ja mähän tosiaan tuossa syksyllä kävin tuomassa tänne tämmöiseen pajahan mun auton. Mä jätin sen tuohon, mutta nyt se on kajonnut sieltä, niin missä me ollaan? Kangasauto. Tää on vähän samanlainen mun mielestä, tämä kyllä menee niin Tampereeseen. Se on vähän sama, että kaikki mikä Vantaan alapuolella on Helsinkiä, niin tämä on melko lailla niin Tampere. Eli mitä olette tehnyt mun autolle? Ollaan revitty se palasiksi ja muotitetaan kaikki melkeinpä siitä, paitsi ovet ja katto, mutta muottihommia. Kyllä. Ja täällä näkyy, sen verran tunnistan kuitenkin vähän näkyy tuota viheriä, vaikka sunkin auto on viheriä. Niin, täällä on tosiaan mun autosta otettu nuo kyljet ja ne on nyt niinkö fiksailtu sitten kasaan ja nyt ne on sitten semmoiset, että pystyy parsiin niistä oikeanlaiset osat mulle. Kyllä. Miten mä kuulin vähän huhuja, että oliko mun takapuskuri, oliko vähän heikossa hapessa? Oli se vähän joo. Montakohan 5 purkkia kohta mennyt pakkelia siihen 2 kiloa per purkki. Kyllä sitä on hierottu. Eli ehkä tuota ei ainakaan tule laitettua enää paikalle, että painoa taitaa olla sen verran siinä, mutta sehän oli tosiaan tuo takapuskuri, mikä on tossa, niin se oli meillä paikallaan jo niinkö 2-4 kaudella, sitten 2-5 kausia ajettiin niinkö sillä, että se oli näissä Suomen kisoissa paikoillaan ja tietenkin se on vähän selkeää siinä saanut ja tästä syystä siinä on joutunut aika paljon kittailemaan, että ei siinä ei enää sitä viheriä väriä oikeastaan näy ollenkaan enää, että kyllä se on ihan pakkelin värinen on toi. Meille tulee kaikki uudet osat molempiin autoihin, eli nyt varsinkin Eurooppa-autokin, niin se sai tosi paljon niin selkeää kauan aikana ja Suomi-auto kaas, niin saadaan niihin sitten molempiin. Kaikki osat laitettua uudet ja saadaan hyvänlaiset kuijut niistä ja osa niistä tulee sillä, että ne vähän niin kuin joustaa, eikö ole näin? Juu, peräpää ainakin oli tarkoitus joustavana tehdä. Että se kestää osumaa paljon paremmin. Perkkiöllä ainakin ollut tää kausi, niin ei oikein ollut sillä valittamista asiasta. Sieltä kontakti on tosiaan saanutkin sitten tänne. Ja niin kuin näkyy, niin täällä muotteja aika paljon näyttäisi olevan varmaan useampaankin peliin. Tuolla on mun etulkaisut, eikö ookin? Kyllä. Oliko niissä ei ollut paljon hommaa? Ei, vähän niitä sai fiksata. Maaliahan niistä lähti kun teivit repii. Missä ei ollut kiire pojilla johonkin. Mä muistelin, että siinä saattoi olla semmonen tilanne, että saatiin maali päälle, niin sai kyllä teipit laittaa ihan niin samahan syssyyn saman tien. Että nehän näyttäisi olevan siellä ihan ok ja
osasta osista olette varmaan muotteja jo ottanutkin. Joo, ainoat mitä jäljellä on noin takaposket ja takapuskuri, niin sitten alkaa hiontaoperaatiot ja ekoja osia ulos. Eli pitäisi olla ennen kauan alakua mulla sitten kaikki uudet osat, niin saa ajaa autosta viimeisen päälle asiallisen näköinen. Ja nyt ootan kyllä sitten, että minkälaiset ne tulee olemaan. Että uskoisin ainakin, että on hyvät. Niin katsotaan minkälaiset niitä tulee, mutta on siinä pojilla hommaa. Onneksi itse en osaa noita tehdä, niin ei tarvii edes yrittää tehdä. Et jossain vaiheessa kun niitä yritti tehdä. Mun piti muuten tuoda ne sivusplitterit ja unohdin muuten tuoda ne. Okei, eli mä aion käydä vielä muutaman kerran täällä, mutta jossain vaiheessa osia rupeaa tätä tippuu, mutta... Mä voin tuoda. Moikka. Käymään joulun Ylivieskasta, mä oon takaisin. Sä voit tänne sun 22 paikalle ja läpäättää ja ajat tulee he sitten tänne. Niissähän oli niissä muun sivusplittereissä, niin me tehtiin vähän liian ohkaiset niistä, niin kun niillä ajo menee niin hirviä läpäätyskuuluja ne heinu tällainen. Niin nyt joutuu laittaa vähän vahvemmat niistä, että ei mennä pelkästään aina se paino edellä. Mutta joo, tosiaan nyt saadaan kaikki uudet osat sitten, niin tulee varmasti asiallinen ja saadaan molemmista autoista taas vimosen päälle. Mutta siinä on se tosiaan selvitys, että missä se meidän toinen auto nyt on ollut tämän koko ajan. Ja varmasti tuossa joulun jälkeen jossain vaiheessa niin tullaan saamaan pirssi takaisin. Nythän sitä ei täällä näy, että en mä tiedä, onko sä myynyt sen vai Toisessa hallissa se on säilyssä. Mennään tilalappua kesken. Uskotaan tämä tällä hetkellä, eikä ne näin nämä pyramidihuijauksetkin mene, että annetaan vähän se ja näytetään, että kyllä niitä osia vielä on, mutta todellisuudessa myyt. Ei, en mä usko sitä, mutta hyvät niistä tulee. Me painettiin hissillä korkeimpaan kerrokseen. MTV Creeps. Onko tää sun niinku penthouse? Tää on mun penthouse, joo. Tää on tämmönen... Montakohan? 24. Äläpä nyt sano, tuolta mennään tuonne toiseen siivekkeeseen ja sitten se on tuosta viereistä, mistä tulee tuolta, niin sitten se sun iso partsi kautta terassi. Ja... Se ei voi aukaista, kun on niin kylmä ja luminen keli tuolla ulkona. Se ei oikein toimi tuo muu. Tässä on vaan ranskalainen tossa ja sitten tuolla on niinku se pääterassi. Main terassi. Joo, mä tulin punkkaahan Jokkeen Sohovalle, niin täällä on hyvä olla. Keli on erittäin huono, mutta oli mukava käydä katsoa, että siellä osat tosiaan valmistuu. Ja seuraavana huomenna mulla onkin seuraava juttu, mihin ollaan menossa. Ja se on huomisen hommia. Nyt ruvetaan valmistautumaan nukkumaan laittoon. Ei ole vielä, mutta kohta. Hyvää huomenta. Yö on nukuttu hyvin ja joissa vähän aikaa vielä voinut nukkuakin, mutta kun Jokkella alkaa työt niin aikaisin, niin kyllä täällä joutuu muukin herää täällä talossa. No ei hirveän aikaisin, mutta mulla on kuitenkin 20 kilometriä työmatkaa, niin joutaa lähteä ihan ajoissa. Nyt lähdetään menemään ja katsotaan, että onko tullut parkkisakkoa, koska on semmoisella paikalla, mistä parkkisakko tulee. Joten tästä se päivä lähtee. Oli edullinen parkki. Nyt lähdetään jatkaan täältä. Kiitos Joel työpaikasta. Ole hyvä ja nähdään taas. Nähdään taas seuraavalla. Jouluna. Jouluna nähdään. Hei hei. Aamupala on kuule syöty ja oli viimeisen päälle. Nyt jaksaa päivä. Ja mä oon tällä hetkellä jossain tämmöisessä paikassa, mikä on varmaan yllättävän korkealla, mutta eli päivän agenda. Tänään katsotaan, että mitenkö siitä on pari vuotta tosiaan aikaa viimeksi, kun pläkkäreitten kanssa vähän touhuttiin ja ne pisti minut tekemään pellityshommia. Mä en tiedä mitä mun tänään pitää tehdä, mutta täältähän löytyi hyvä ystävämme Tyrväinen. Päivää. Mitä kuuluu? No kiitos, ihan hyvää. Joulu lähestyy ja tässä maailma tehdään valmiiksi. Siinä on hommaa, mutta ainut mikä näytti olevan, niin teillä ei oikein tuo talavi ei täällä häävi ole, mutta sen verran sai Ylivieskasta kuvia, että ei sillä ole yhtään sen parempi tilanne. Kyllä, joo. Pikkusen kävi semmonen 5 senttiä oli lunta, mutta se oli heti seuraavana päivänä pois. Missä me ollaan tällä hetkellä? Me ollaan Tampereella, ollaan Pyynikillä. Kattoremonttityömaalla. Tai nyt ollaan työmaan alapuolella, mutta kohta mennään työmaalle. Katto on kuitenkin päällä jo ja no en mä tiedä, ei täältä varmaan tältä puolelta hirveästi näy, mutta käydään katsomaan tuolla ulkopuolella, että mitä siellä on ja mitähän me tänään keksitään. Mä luulen, että siinä voi äkkiä olla, että jotain pääsisi itsekin tekemään. Että kyllähän se päivä paljon nopeampaa menee, että kun jotain pääsee touhua. Ja tässä kun on talavi touhuttu, niin ihan mukava, että pääsee vähän tämmöistä jollain tavalla tietyllä tavalla niin erilaistakin tekemään. Mutta
Sä oot jotain keksinyt varmasti. Juu, pistetään Mika pellittään piippua tänään, niin kato. Kuulostaa hyvältä. Antoni on täällä kanssa. Sillä on vähän erilainen putki tuossa, kun meikäläinen kuvaa tällä iPhoneilla, niin tää on vähän... iPhoneilla varmaan saa parempaa kuvaa täällä Hämärässä. Niin joo, näin se voi olla. Ei mene läpi. Katsotaan mitä tulee. Joo, meille aina kun meille tulee töihin, niin meikä tarjoaa puuko ja kynää. Mitta pitää olla mukana, puuko ja kynä. Ne tarjotaan. Niin, firma tarjoaa. Kiitoksia. Nyt on kynä ja puukko. Eli tosiaan päästiin katolle asti. Täällähän on hyvät oltavat. Täällä on just sopiva työskentely, lämpötila. Pojat painaa hommia täällä ympäri ämpäri. Kuvaa ja kuvaa. Kaikilla on hyvä mieli. Miksi täällä on talousseinän kokoisia piippuja ja mitä me näille tehdään? Koska sä oot jotain keksinyt nyt mulle. Niin, siinä olisi äijälle piippu, otaatko homma? Jos mä tänne asti on tullut, niin en mä ainakaan kieltäydy siitä, eli ehdottomasti. Kyllä. Ei se auttaisiko lähteä tekemään. Voi olla, että pitkä päivä tulee, jos meinataan kokonaan pellittää, mutta aloitetaan nyt ainakin. Joo, kyllä mä en pysty lupaahan näin, että aivan niin kuin näin ensimmäisenä päivänä onnistuu. Että siinä on kuitenkin pikkusen sitä opettelua ja sitten kato, mäkin haluan, että mun pitää koittaa päästä siihen teidän laatuun, niin se kato, mulla ottaa vähän enemmän aikaa ehkä kuin teillä. Niin se on aika tarkkaa homma. Kuin iso katto ja mikä tää on? No se on noin 904. Tää on niinku asuinkerrostalo. Tämmönen, se on 1928 itse asiassa valmistunut. Kohta tulee 100 vuotta täyteen. Oliko alkuperäinen katto? No, tietääkseni joo. Ja tämä katto, mikä tulee nyt, niin kestää saman verran? No, ja enemmän. No niin, se on oikein. Eli nyt tässä ei näe sitä, mutta ollaan todennäköisesti aika korkealla jopa. No joo, 25 metrissä. Sehän on onneksi mulle tuttua, kun tuulimyllyhommissa on ollut, niin on ollut korkealla. Ja on ollut korkean paikan kammoja. Ehkä on selvinnyt siitä, en tiedä. Nyt on taas vähän aikaa, kun ei ole tullut oltua näin korkealla, mutta senpä näkee sitten. Tää kävee saa vedä kurkkaan tuolta, mutta katsotaan mitä tosiaan tänään tapahtuu. Mulla on työkalut on valaaminen ja kypärään pääsee ja intua on maha täynnä, niin kaikki on hyvin. Äijälle tehdään telineitä valaamiksi. Kaikkien suurimman osan peltiseppien unelma on se, että ne saa tulla Mersulla työmaalle ja siellä on senssit, telineet valaamiin ja käy pellittämään piippu ja sitten lähteä himaan. Eli teinkö mä nyt niin se peltimiehen tai kattomiehen niin unelmatyöpäivää? Joo, kyllä. Eli kaikki mitä te nyt näette, niin se ei välttämättä ole niin glamouria, mitä tällä hetkellä mun tekeminen tulee olemaan, mutta siis ei mitään, erittäin kiitollinen ennemmin näin päin, että ei tarvitse ruveta tekemään mulle telineitä. Tai se voi olla, että se on parempi, että pojat tekee ne telineet, että ne pysyykin ne telineet sitten sillä paikalla. Ei se turha päivä ollut. Täällä oli meillä oli Vimosen päälle hyvä päivä ja pääsi oikein töihin. Tosiaan Bläkkäreitten kanavalla on tulevaisuudessa tulee videota sitten vähän tästä, että miten tämä homma onnistuu, mutta kiitos Valle. Miten on? Pääseekö töihin? Kyllä jos lopetat ajamisen, niin tervetuloa. Että ei muuta kuin peltihommiin. Kyllä, peltihommiin tai sitten voidaan jotakin muutakin hommaa keksiä, mutta Tarkoittaa lautapoikaa. Kyllä heti huomaa, että on rakennettu. Työkalut pysyy hanskassa ja pelti taipuu. Niin Kyllä. siinä on niinku erittäin hyvät lähtökohdat. Kiitos. Kiitoksia. Tampere on nähty ja koettu. Siellä oli surkia keli ja olen Helsingissä. Ekotruksi Jyrillä olin tossa yötä ja käytiin vähän läpi siitä, että mullahan ei vieläkään sitä kalustoa ole. Eli siis veturia ei oo. Ja se on niinku haku on päällä, että jos semmonen sattuisi löytyy. Ja nyt samalla kun on Helsingissä, niin hoitanut muita asioita totta kai. Meidän tilitoimisto CMP Accounting, niin käytiin lounaalla ja kävin morjestaa siellä. Kaikki hoijosa siellä, niin on ihan hyvä tilanne. Meillähän päättyi tilikausi tuossa juuri marraskuun lopussa. Ja nyt semmonen asia, mikä liittyy kärryprojektiin, niin on tämä firma.
eli Finjector. Käydään Finjectorilla pyörähtään, koska niillähän on myös osia tämmöiseen motorhome-projektiin. Niin meinasin, että käyn siellä ja käydään katsoa, että mitä sitä löytyisi meille. Kyllä oli mukava käydä Finjectorilla pitkästä aikaa pyörähtää ja mukava pari päivää. Näki vähän muuta, mutta se mitä mä oikeasti menin hakeen, niin tässä on tämmönen möykky. Mä halusin käydä hakemassa tämän sen takia, koska tää painaa 48 kiloa. Ja se, mikä täällä on samanlainen, mikä meillä on ollut meidän bussissakin. Eli inverteri. Ja nyttekö, meillähän on tätä sähköhommaa aika paljon kuitenkin tuossa motorhomeissa. Ja sillä moni on nyt huolissaan siitä, että miten ne kaikki tehdään. Ymmärrän kyllä. Välistä minäkin olen erittäin huolissani siitä. Näytetään mikä tää on. Eli tosiaan inverteri, 24 volttia. Ja tää on samanlainen mikä meillä on ollut. Ja se mikä tässä tekee erikoisen verrattuna muihin, tämä sisältää niinku kaiken. Eli tässä on semmonen juttu tässä inverterissä, että tämä on 24 volttinen. Tullaan siihen kysymykseen, eli moni on, että miksi mä en käytä isompaa volttimäärää. No siinä on syy se, että kun meillä on kuorma-auto ja me halutaan käyttää sitä myös latauksena. Ja nyt esitellään se, että miten se tulee toimia. Eli siitäkin oltiin huolissa. Kuorma-auto kun lataa, niin meillä on nyt tämä akusto. Mä oon purkanut tämän akuston tähän täysin valmiiksi. Ja ne on käännetty kaikki samoitteen päin näin, miten on. Eli akut tullaan laittaan sillain niinkö ensin rinnan ja sitten sarjaan, kunnes saadaan se oikea volttimäärä. No se mikä tässä on eroavaisuus normaali akkuihin on se, että nämä ottaa virtaa tosi nopeasti vastaan. Ja kun on iso akusto, niin jos me lyödään se suoraan tuon kuorma-auton laturin perssuksiin, eli silloin kun auto on käynnissä, niin nämä imee niin paljon virtaa, että se laturi käy tuottaa koko ajan täysiä, ja tästä syystä niin se ei välttämättä kestä niin kauaa sitten, eli se laturi voi mennä rikki. Niin siihen väliin tulee tämmönen DC to DC. Tää on semmonen sydämi, että tänne tulee kuorma-autosta se latausjännite sisään, ja täältä se lähtee ulos, ja tämän kautta se lataa sitä. Eli tässä on maksimi 50 ampeeria, pystyy menemään tämän läpi sitä latausvirtaa, ja se säätelee ja tekee se sillä, että se on just oikeanlainen. Mun mielestä tähän oli vielä joku puhelinäppi, millä pystyy säätämään sitä latausmäärää, kuinka paljon se oikeasti tulee olemaan sitten. Niin tällä me varmistetaan se, että meidän kuorma-auto ei tule missään tilanteessa sitten rikkoa sitä laturia sillä, että me lykättäisiin suoraan tuon. No sitten tultiin tähän, eli kun meillä on tämä akusto, niin mehän ei voida sitä suoraan vaan pistää latauksiin, eli siinä voi käydä sitä, että nämä kennot rupeaa vaihtelee jännitteet, niin mä tilasin BMSiä. Mä en tiedä mikä tämä BMS, mistä se lyhenne tulee. Power Monitoring System. Tämmöisiä tulee 2 kappaletta, eli molemmilla akustoryhmillä. Ja näistä lähtee tämmöiset pienet johot sitten, ja nämä tulee aina sillä, että mä en nyt enää muista, että montako akkua aina siihen piti tulla, kun se oli niin sekoilua viimeksi, kun tätä värkättiin. Mutta se tulee aina yhteen semmoisen, mikä on tämmöisen rinnan kytkettyyn kennoon tai moduuliin, vai millä nimellä ne oli, niin siihen, ja se tarkistaa sitä, että miten ne latautuu, ja sen mukaan sitten se tasaa niitä jännitteitä. Vielä siinä on yksi semmoinen, eli nyt kun me esimerkiksi kytketään 3 akkua rinnan, ja sitten laitetaan sarjaan, niin niitä 3 akkua me ei pystytä tasaahan. Mutta me nähdään, jos sillä rupeaa tapahtuu jotain, jos tämä BMS rupeaa, kun tämä BMS seuraa sitä, että miten ne menee, ja mä pystyn puhelimella seuraamaan niitä jännitteitä siinä, että ne toimii oikein. Ja jos se joku esimerkiksi näyttää, että se haluaa aina virtaa, niin silloin on todennäköisesti 1 akku rikki. Niin me päästään aika helppoa, että me ruvetaan näkemään sitä tilannetta tosi pieni. Eli jos meillä on vikaa, niin me pystytään paikantamaan se tämmöiseen 3 moduulia, ja sitten kun otetaan erikseen irti ja mitataan ne, niin sitten me löydetään se vikapaikka. Mutta tosiaan tämmöinen tulee, niitä tulee 2 kappaletta, eli molemmille akkuryhmille. Sitten mä tilasin tämmöisen. Tämä muuttaa 24 volttia 18 voltiksi. Ja tämähän meillä tulee sitten käyttöön siinä, kun meillä on se vessanpönttö, joka me saatiin vain 12 volttisena. Niin me käytetään tätä siinä välissä. Sitten mä hommaan vielä toisen tänne, mitä käytetään sitten, kun meillä on näitä audiovehkeitä tulee, niin niihin meidän pitää saada siihen, kun on se DSP-prosessori, niin siihen meidän pitää kanssa 12 volttia, niin mä tuun käyttämään tämmöistä siinäkin. Tässä inverterissä, eli nyt päästään tähän vihdoin, niin tässä on semmoinen hienous, mitä ei muissa oikein mä en sillä järkevästi löytänyt. Eli tässä on 8 millisekunnin nopea vaihto. Eli silloin kun
Tää on mulla akkujen perssistä toiminnassa, eli meillä toimii normaalisti kaikki sähköt, mutta sitten kun mä tökkään sen pistorasia, niin se vaihtaa automaattisesti, se niin ensin haistelee sen virran, ja se vaihtaa automaattisesti sen sitten, että se toimii maasähkön kautta. Ja vaikka sulla on televisio päällä, niin televisio ei sammu siinä. Ja sitten jos siellä palaakin sulake esimerkiksi, niin se vaihtaa se automaattisesti sitten inverteripuolelle, jolloinka meillä ei taaskaan televisio sammu, ja se menee vain inverterin käytöstä. Mutta tässä on myös semmoisia hienouksia, että tänne pystyy suoraan lykään aurinkopaneelien energian, mikä sieltä tulee, ja se lataa automaattisesti tämän kautta niitä akustoja, ja myöskin silloin, kun me ollaan maasähkössä, niin se käyttää tätä inverteriä niin kuin latauksessa, eli se vaihtaa sen maasähköpuolelle, ja sitten se myös lataa akustua, eli tämä on hieno keksintö, ja meillä oli tämä vanhassakin bussissa, niin siksi haluttiin tämä myös tähän uuteen. Ja täällä on sitten tämä ohjauspaneeli, samanlainen. Tää on vähän semmonen, että niinku mun mielestä tämmönen pitäisi olla niinku hienomman näköinen jotenkin, mutta se toimii, niin ei kai siinä mitään ihmeellistä ole. Mutta tää tosiaan tulee kaste sinne kärryyn. Sitten tässä on vielä semmonen, eli anturointi. Tää on lämpötila-anturi ja tää tekee sillai, mä vähän piti Finjektorilla kysyä sieltä, kun no siis sieltä tää on niin, että tarviiko tätä laittaa ja sanottiin, että ehdottomasti kannattaa laittaa, niin tämä mittaa akkujen lämpötilaa ja silloin kun akut on kylmänä, niin se puskee sinne enemmän jännitettä, sitten kun akut on tosi kuumana, niin se puskee vähän vähemmän sinne, että ne ei tule ylikuumeneen. Tervetuloa Vitomiehen päiväkirjat osa 66437. Kuinka olla takavetovitolla pinteessä. Tässä on nyt vähän meillä sellainen pieni tilanne, että täällähän on piha aika liukas. Alhaalla näkyy ajouraa, pitäisi mennä tässä. Mun vito on tuolla ja kärry on tuolla puolella. Täällä on hiekottajamies ollut vähän laiskan näpillä päällä. Niin nyt ollaan semmoisessa tilanteessa, että mulla on auto tuolla jumissa. Nyt hiekotetaan tai laitetaan soraa tähän ajoväylälle ja katsotaan, että pääsenkö mä pois tuolta, koska me ollaan vähän epäilys, että se on kevääseen asti jumissa. Ihan vain vinkkinä jokaiselle ihmiselle, joka haaveilee pakettiautosta, niin koittakaa hommata sen verran rahaa, että teidän ei tarvitse ostaa takavetovitua. Tai siis, jos te ajatte sillä muuta kuin kesäisin, niin silloin kannattaa ostaa jotakin nelivetomalli. Eihän minusta portterimiestä saa siltikään, vaikka tämä mun vitoharrastus onkin vähän omanlainen ja tietyllä tavalla vähän haastavaa. Että näin, mutta se on semmoista. Kohta ollaan tuolla alahalla ja täytyy toivoa, ettei tässä itekin kaadu katolleen, koska ei tässä voiko nauraa itselle, että kuin tyhmä sitä on. Siis kaikkihan lähti siitä, että mä olin niin hito tyhmä, että mä edes aattelin, että mä voisin ajaa tänne ylös. Tässä kävi nyt sillä lailla, että laiskuus kostautui omahan nilikkaan ja nyt mä teen huomattavasti enemmän töitä sen takia, kun mä olin laiska. Tuossahan näkyykin tuo ensimmäinen ura. Oliko mä näin ylhäällä? Olin mä. Joo, siis niinkö, jos tämä hiekotus olisi tehty etupeltoon, niin mä olisin päässyt tuonne ylös, mutta nyt meillä on tässä, siis tämähän ei ole suuri ongelma nyt tää vaan se, että miten me saadaan no vehkeet, mitkä on ihan missä sattuu tuolla ojassa, niin pois. Ja koska natikassa ei ole vieläkään ketjuja, niin sillähän ei liiku niin tasan mikään yhtään mihinkään suuntaan. Meillä on yritys on se, että kärry on perässä. Sammon peränä. Mut se ehkä vähän liikahti. Vähän vauhtia. Pitää mennä laittaa vähän lisää sorraa. Käynpä heittelee sorraa. Ei päästy vielä. Tässähän on semmonen tilanne, että meidän pitäisi ruveta siirtämään kärryä pois. Ja kerrotaan nyt kuitenkin, että mitä täällä on löytynyt vielä meille. Eli tosiaan meille tuli tää ovi. Oltiin keretty leikata se oviaukko. Niin
tämä menee solokenaan läpi siitä, niin teetin tämmösen rosterilevyn, mikä on tässä. Ja tämä laitetaan tuon läpi ja silloin meillä on lista ja tämä liimataan vaan kiinni siihen. Niin me saatiin sitten siihen oikean kokoinen tuo ovireikä. Joudutaan tietenkin laittaa vähän puuta tänne laajalle, että saadaan tämä sitten tehtyä niinku oikein. Kumpaan näistä tulee niinku ilmaa? Onko se tämä ohuempi? Mä en tiedä. Onko siinä käsijarru? Mitä me teidän nyt tehdään? Me yritetään paikataan nämä vuojat, ilmavuojat täältä, jos me täältä on jarrukello irti, niin tähän pitää joku tulppala. Tähän, onkohan tältä sopivia nippuja, tuohonko se semmoiseen... Sokia. Niin. Se olisi kyllä aika kätsy. Kätsy. Mutta miten se sitten tämä itse jarru, onko tämä milloin päällä? Päälläkö se on näin ja sitten näin auki? Ei, kyllä mä luulen, että se on toiseen suuntaan. Eikö? En oo varma. Mä ajattelin, että tämä on näin täällä. Mutta mehän kokeillaan se. Eikö se, että se painaa ilman, niin se aukas. Nyt täällä kuuluu ääni täällä satulaisella. Nyt. Nyt se otti kiinni. Nyt se ottaa kiinni. Onko se tämä tässä sitten semmonen jousi, että se painaa sen kiinni? Niin ehkä kaikki nuosta ei oo niinkö käsijarru. Niin. Eli mitä me tehdään? Me tulupataan nyt nuot, että me saadaan liikkeelle tämä. Jep. Ja sitten me katsotaan tuolla takaosasta, kun siellä on vähän käynyt semmosia pieniä juttuja, että Mikahan rälläköhti sieltä yhden putken poikki. Niin se pitää korjata, eli laittaa sinne suora jatko. Sitten ruuataan tämä vielä tänne paikalle, koska tämmönenkin on täältä nyt irti. Niin sitten, että me saadaan tänne kaikki paineilmaletkut paikalle, niin me saadaan laittaa tämä kärryn perään ja sitten saadaan tämä ulos täältä toivottavasti ainakin. Niin semmonen olisi nyt agenda. Ei oo 4,9 metrinen kärry enää. Se on siinä. Vähän jouduttiin, ei oo aivan, meillä on kärry tosiaan nyt pihalla ja jouduttiin johot vetää tai letkut vetää tuolta välistä, niin tuo ei oo täysin oikein nyt paikallaan tuolla. Vähän se on tuommoinen tyhmän näköinen, kun sillä on yhdet renkaat tosiaan vaan alla ja kaikin puolin näin. Siinä on R-läinen V8 keulalla. Ei oo tuota meidän, mutta on aika... Ei se tuokaan huonon näköinen ois, mutta... Next gen. Semmonen putkilo se nyt on. Tää täytyy sanoa, että on se... Tosiaan, se mikä on nyt tarkoituksena, niin nyt tämä siirtyy eri paikkaan ja me ruvetaan hiekkapuhaltaan tämän kärryn alustaa ja katsoo, että miten me saadaan maalattua se. Laitettiin kaikki ylimääräiset tavarat kyytiin. Meillähän on täällä tää ovi ja ikkuna, niin sinne laitettiin vaan levyt siihen päälle, että saadaan niinkö tukittua se, koska vähän joudutaan siirtää sitä tässä. Niin katsotaan minkä näköinen se on. Pimiää meillä täällä on, mutta siinä on ovi ja ikkuna. Ai että! Siis tästä tulee niin makia. Oottaa kyllä sitä, että pääsee sen. Ja hirveän näköinen se oli, mutta nyt kun saa vielä maali päälle ja uutta vannetta, niin kyllä se vain rupeaa sitten olemaan oikeasti aika asiallinen ja sitten rupeaa niin konkretisoituun tämä valmiusaste. Tulee hieno! Osia alkaa tippuun ja nehän ei ollut ainoita osia, eli keittiöhön kävi hommaamassa kodinkoneet. Ne on mulla tuolla. Ja seuraavalla kerralla päästäänkin niitä laittaa paikalle ja päästään myös laittamaan meidän keittiökaapit ja kattoon kaikki muukin jutut, mitä sinne tulee. Eli nyt alkaa tapahtua. Ja myös seiniä ruvetaan laittaa sinne sitten viimeistä pintaa, niin tulee hyvä. Mutta seuraavalla kerralla jatkuu. Kiitos, hei! Ensin kaatuu. Mä menisin ottaa sillä... Ai niin, muistit tilata kanavaa ja menisin kaatua nurin. Mä en tiedä miksi mä menisin lähteä karkuun sen takia, koska mulla on tää mikki vielä tässä, niin munhan pitää palauttaa tää. Mä en oo kerennyt syödä tänään, kello on jo 13.36. Nyt mä lähden syömään. Lähtekää. Kiitos.